Hei kaikki tämän kanavan seuraajat. Jos olet ihmetellyt, mihin tutut kuunteluharjoitukset ovat täältä hävinneet, niin ei tarvitse huolestua. Ne löytyvät nyt uudistetulta sivustoltani www.joustavamieli.com. Audioharjoitukset siirrettiin sinne, jotta niitä voisi kuunnella rauhassa ilman mainosten keskeytyksiä. Tämä on ollut monien kuuntelijoiden toive, ja nyt se on toteutettu. Käy siis kuuntelemassa tuttuja harjoituksia uudesta paikasta. Löydät ne kohdasta materiaalit, ja siitä klikkaa audiot, niin pääset suoraan kuuntelemaan omia suosikkejasi. Jatkossa myös uudet audioharjoitukset löytyvät sivustolta joustavamieli.com.